Tässä on nyt tänä päivänä, kun kuvaan tämän videon, niin tässä on vähän ankeet fiilikset tehdä, koska Teräksen näyttelijä David McCallum kuoli eilen 90-vuotiaana. Kerkesi juuri viime viikolla täyttää. No, 90 on kova ikä kelle vaan ja mies lähti saappaat jalassa. Mutta elämä jatkuu ja pysytään me muut Teräksen kovan. Vai mitä, Lemmi? Joo. Sitten lähdetään taas jaksojen pariin ilman mitään sen kummempia höpinöitä. Kiva. Tönit mun kameraan. Niin, jos on jäänyt alustus tai edellinen video näkemättä, niin tosta jostakin näkyy kuvat, niin ei tarvi olla ihan pihalla. Neljäntenä tarinana onkin sitten vähän tämmöinen lyhyempi nimeltään Kasvoton mies, johon kuuluu yhteensä 4 jaksoa. Tapahtumat sijoittuvat tällaiseen pieneen pihapiiriin ja taloon, jonka alakerrassa toimii myös kauppa, joka on jonkin sortin panttilainaamon sekä kirpputorin yhdistelmä. Eli kaikenlaista vanhaa tavaraa on kaupan, jotka sopivat oivallisesti laukaisemaan jonkun tapahtuman ajan jatkuman murtumisessa, ja tämähän on tietysti Safirin ja Teräksen heiniä. Well, in that case, this one has nothing to say. What? No one's ever died by this sword. Näin on juurikin päässyt tapahtumaan, sillä koko talon sekä kaupan omistava, valokuvausta harrastava ja niiden avulla keksintöjä tekevä vanhempi vuokraisäntä on mystisesti kadonnut ja nuorempi henkilö astunut hänen tilallensa. Tällä erittäin salaperäisellä tyypillä on kuitenkin muut aikeet mielessään kuin kaupan pitäminen tai vuokrien perintä, sillä se ei omista oikeasti edes kasvoja, pystyy ottamaan kenen tahansa ihmisen muodon sekä käyttää voimiansa herättääkseen vanhoista valokuvista ihmisiä takaisin nykyaikaan, joita muun muassa pihalla leikkivät lapset ovat. Poor little soul. Eikä tässä vielä kaikki. Se pystyy itse myös piiloutumaan mihin tahansa valokuvaan ja vangitsemaan niihin myös kenet vain. Joten minneköhän mahtaa olla edellinen vuokraisäntä kadonnut? Yläkerrassa vuokralla asuva nuori nainen Liz ei osaa millään tavalla epäillä näitä ympärillä tapahtuvia asioita, eikä muun muassa ihmettele kämppiksensä Ruthin tai vanhan vuokraisännän yhtäkkistä katoamista sen kummemmin. Safir ja Teräs saavatkin Lizin kautta ongittua tiedon murusia ja niiden yhteen kasaaminen auttaa heitä tehtävänsä hoitamiseen paikan päällä. Sitten ollaankin hyvällä loppusuoralla näiden jaksojen kanssa ja me lähdetään näköjään johonkin juhliin. Kuolleitten kutsut, johon kuuluu yhteensä 6 jaksoa. Rikas pörssiyhtiön omistava Arthur Mulreen on järkkäämässä 30-luvun bileitä ja kaiken pitää olla tarjoilua, osallistujien pukuja, musiikkia, tavaroita, sisustusta ynnä muuta semmoista myöten autenttisessa kunnossa. Juhlaväellä ei ole vain minkäänlaista käsitystä siitä, että tämä harmiton tunnelman hakeminen näihin juhliin saa aikajatkuman murtumaan, ja ketkäs muutkaan sitä ovat saapuneet itse itsensä kutsuneena paikan päälle selvittämään myöskin juhliin kuin Safir ja Teräs. Salanimien turvin, totta kai. Aikamurtuma tekee jälleen omat koukeronsa käyttäen hyväksi näiden pippaloiden teemaa ja palauttaa muun muassa monia vuosia sitten kuolleen Mulreenin yhtiökumppanin George McDean henkiin puku päällä keskelle juhlaväkeä. Good evening, everyone. I hope I'm not late. George! Kaikki luulevat tätä tietysti Mulreenin oivalliseksi pilaksi, mutta Safiri kykyjensä turvin aistii, että tässä on nyt kyllä jostain suuremmasta kyse. Klassiseen tyyliin, jossa juhlaväkeä pitkin kartanoa alkaa pikkuhiljaa pääsemään hengestään, johtaa lopulta siihen, että jokainen, joka on syntynyt vuoden 1930 jälkeen, kuolee tavalla tai toisella.
Safir ja Teräs saavat myös yhden juhliin osallistujista avukseen, jolle Safir antaa heidän telepaattisen kommunikointitapansa ja antavat tälle koodinimen Vaski. Tai Brass nyt tarkoittaa myös messinkiä, mutta TV:ssä se oli suomennettu Vaski, joten käytetään tässäkin nyt sitä. Kukaan ei tunnu tietämään murhaajaa, saatika motiivia, ja sitähän ei todellisuudessa ole, vaan aikamurtuma paikan ympärillä vie lopulta siihen, että vain vanhempi väki on elossa ja palataan takaisin menneisyyden tapahtumiin, joista meinasi, huomioikaa, meinasi, seurata koko maailmanlaajuinen tuho, mutta aikavääristymä yrittää laittaa nuo tapahtumat nyt uuteen järjestykseen. All right. Sitten päästäänkin tämän viimeisen keissin pariin nimeltään Ansa, jossa on yhteensä 4 osaa, eli taas on tämmöinen vähän lyhyempi keikka tiedossa. Tämä on kyllä nyt se kaikista sekavin mun mielestä koko sarjassa, mutta mä yritän saada tässä jonkinlaista selvyyttä tähän juoneen. Safiiri, Teräs sekä Hopea saapuvat kaikki 3 lähes yhtä aikaa tällaiselle pienelle tankkausasemalle, jossa toimii myös pieni kahvila sekä autojen huolto. Hyvin epämääräiset ohjeet saaneena joutuvat he itse selvittämään todellista syytä, minkälainen aikamurtuma tälle asemalle on tapahtunut, ja huomaavat, että aika täällä on täysin pysähtynyt 8:08 illalla. Time as it shouldn't be for this place. But not for us. No. Ajan seisoessa paikoillaan onkin täysi mysteeri, miten vuosien takaa karkumatkalla oleva pariskunta on saapunut asemalle ja istuvat nyt kahvilassa. And the year? 1948. Do we believe them? Sekä takapihalla spurdailee jotain omaansa vanha äijä, myöskin toisesta ajasta. You tell us what year this is? What year? Yes. Well, what year do you expect it to be? It's 1925, of course. Of course, of course, of course, of course, of course, of course. Jotta asiat saataisiin vielä enemmän sekaisin, jostain sirkuksesta tai mistä lie esitysporukasta asemalle astelee myös tampuriinimiehen vermeissä oleva nuori mies, joka jätettiin kaveriporukasta tien varteen, ja hänkään ei tiedä olevansa nyt 1980-luvulla. Got a kiss for Johnny Jack. And all the children on his back. Vuosiluvulla, joista kukakin ei tunnu olevan minkäänlaista logiikkaa keskenään, eikä esimerkiksi mitään yhdistävää historiallista tapahtumaa, että miksi juuri näiltä vuosilta olevat henkilöt saapuvat paikalle. Safiiri, Teräs ja Hopea alkavat jo epäilemään toisiaankin, että onko joillekin heistä kerrottu jotain tietoja tehtävästä, mitä toiselle ei, ja kellonajan hyppiessä välillä eteenpäin sekä pysähtyen taas paikalleen, he tajuavat, että koko tehtävässä ei ole minkäänlaista vaaraa oikeasti. Heille on syötetty suoraan sanottuna hevon paskaa heidän vihollisjoukon toimesta ja ovat jakson nimen mukaisesti kirjaimellisesti ansassa. Juu, tässä oli nyt sitten tämmöinen kattaus tällä kertaa. Näiden pienien nippelitietojen ja asioiden, mitä mä oon tässä videon aikana höpötellyt, niin pitäisi antaa semmoista yleistä kuvaa tästä koko sarjasta. Mutta mä jätin tästä semmosia pieniä juttuja tarkoituksella pois, koska ettei tule liikaa spoilausta. Sarjahan löytyy tehtävä kerrallaan YouTubesta, eli jos haluaa, niin ei tarvitse erikseen etsiä jakso kerrallaan. Mutta tässä DVD-boksissa on paljon kaikkea fantsua ekstraa. Suomenkieliset tekstit taas, jos haluaa, niin sitten ei oikeastaan ole muuta vaihtoehtoa kuin juuri nämä TV-kanavan nauhoitukset. Mutta nämä on aika harvinaista herkkua. Jahka tästä koko aiheesta innostuu oikein kunnolla ja miksei muutenkin, niin yksi mitä voin suositella, niin Safiiri ja Teräksen Facebook-ryhmä, jossa käydään ihan päivittäin keskustelua sarjasta ja porukka jakaa siellä esimerkiksi kuvia, en tosin tiedä mistä löytyy nämä kuvat, mutta sarjan kuvauksista ja lavasteista ynnä muuta vastaavaa. Mikäli tämä sarja tuotaisiin nykypäivään, niin vaikka en itse mikään remakeien tai vastaavien kovinkaan suuri ystävä ole, niin
En ihan täysin nollalinjaa vetäisi tämän idean kanssa, mutta tämän kohdalla tämä on kyllä niin aikaansa sidottu, että en usko tämän toimivan nykypäivän. Enkä kyllä osaa ajatella ketään muutakaan Safirin tai Teräksen roolissa. Voisin kyllä katsoa, ei siinä mitään, kaikki on aina tekotavasta kiinni, mutta mun ajatus on se, että ei kyllä toimisi. Ainakaan ei lähellekään samassa mittakaavassa, koska nykyaikaan tyypillisesti tehtäisiin niin maan perkeleesti kaikkia efektejä ja esimerkiksi ympäristöjä tietokoneella. Ja se on yksi, mikä tässä viehättää sekä toimii yhtenä koko sarjan kulmakivenä, että tämmöiseen kengännauhabudjetin tyyliin käytetään juurikin praktikaalisia efektejä. Tietty niin sanottu alkeellisuus elokuvien ja sarjojen teossa tuo vaan sitä tunnelmaa, että oikeasti on nähty vaivaa asioiden eteen. Huomaa näistä kaikista jaksoistakin kuvan laadusta, että tässä on ihan selvät lavasteet viristetty sisätiloissa jossain isossa studiossa, vaikka juonen mukaan oltaisiin esimerkiksi ulkotiloissa. Aina kuvauspotti vaan kerrallaan, ja jos halutaan näyttää vaikka, että talo on isompi monella huoneella ja niin edespäin. En ole itse tätä puolta opiskellut, mutta päättelisin jotenkuten näin. Ainoa, missä ollaan ihan konkreettisesti ulkotiloissa, on nämä olennon koston osiossa olevat kerrostalon katolla kuvatut osiot, koska kuvan laatu on selvästi rakeisempi. Sitten, tähän kohtaan on hyvä lopetella tämä video. Kiitoksia seurasta. Ja tästähän voi sitten tietenkin pongalla itse kaikenlaisia juttuja, lueskella tietenkin nettiä ja esimerkiksi jotain dokumentteja YouTubesta katsoa. En kyllä pysty koskaan liikaa suosittelemaan tätä, sillä uudelleen katselemisen arvo on tässä kyllä enemmän kuin kohdillaan, joita itselläni on varmaan useampi 10 jo, vaikka osaa lähestulkoon vuorosanoja myöten koko sarjan etu- ja takaperin ulkoa, niin silti on yhtä mielenkiintoista katseltavaa ja edelleen tulee jotain pieniä juttuja huomattua, miten nerokkaasti kaikki on tehty. Tällaista ei tällä kertaa ja ensi kerralla sitten jotain muuta. Ottakaa ihmeessä tästä hienosta kulttisarjasta koppi.